Ja sitten niin sanottu Liisan mökki, eli taas pohjoispääty on tämä, ja samalla tavalla sähköpääkeskus täällä nurkalla. Täällä ei ole töpseliä. Ja on siis yksi kerroksinen. Ja täällä on vaan yksi tai itse kaksi tosiaan on tässäkin ulko-ovia. Eli tässä on tämmöinen pieni erillinen ikään kuin pukuhuone, pikku makkari, sauna. Sen mökki sitten tämän kaltainen, eli olohuone tässä eteläpäädyssä. Ja täällä sitten keittiö ja makuuhuone pohjoispäädyssä. En tiedä taas, kun en juuri näistä tiedä, mutta olisiko se sitten jossain täällä olohuoneessa se sisäyksikkö vai mahtuisiko se tuohon nyt sitten siivouskaapin päälle, jolloin sitten ulkoyksikkö taas olisi lähellä sähköpääkeskusta. Toki täällä on terassilla töpseli kyllä, mutta onko siinä sitten, jos ei nyt ihan terassille viittisi laittaa sitä ulkoyksikköä, vaan tonne pohjoispäätyyn tai ehkä länsiseinälle.